Tiesitkö muuten, että lataustolpat valmistetaan suurimmaksi osaksi meillä ja niissä on paljon alumiinia? Moikka! Mä oon Vainion Ilkka ja työskentelen myyntipäällikkönä Pursolla. Ja tänään muuten lähdetään käymään asiakaskäynnillä. No, tavanomainen päivä on varmaan semmonen, että asiakkaiden kanssa soitellaan ja sitten käydään vähän avoinna olevia tilauksia läpi, vähän tarjouksia ja semmoista yhteydenpitoa asiakkaisiin. Tänä päivänä tietenkin Teams-palavereita on myös jonkun verran, että ei tule ihan niitä live-palavereita niin paljon kuin ennen. Myyjän pitää olla sosiaalinen ja tulla hyvin asiakkaiden ja ihmisten kanssa hyvin toimeen. Ja sitten tietenkin vähän itsestäänselvyytenä niin kyllä kielitaitoa tarvitaan, että ollaan Pursokin kansainvälinen yritys tänä päivänä. Kai sitten neuvottelutaidot ja tämmöiset on semmoisia hyviä ominaisuuksia, mitä myyjältä vaaditaan. Tapaa erilaisia ihmisiä ja ei ole samankaltaisia viikkoja, niin varmaan se on semmoinen mielekkyys tässä työssä. Myyjän työssä, että tiedostaa nuo alumiinin lainalaisuudet, niin on tietenkin hyvä asia. Ja mäkin olen aikanaan itse asiassa ollut tuotannossa töissä, mutta koska meillä on 24 000 erilaista sulkemuotoa tällä hetkellä, niin herkästi näistä teknisistä kysymyksistä niin tulee aika lailla ympäripyöreitä, että ei ole yhtä semmoista selkeää vastausta siihen. No, myyjälle reissupäiviä tulee noin 50, että tässäkin ollaan nyt hyvä esimerkki, ollaan asiakkaalle menossa, että yksi reissupäivä muiden joukossa. No, myyjän työssä niin tosi tärkeää, että meilläkin on avokonttori ja me työskennellään yhdessä meidän tuotannon suunnittelun kanssa, niin on äärimmäisen tärkeää, että siinä ollaan tiiviisti, tehdään yhteistyötä ja yhtä lailla sitten laatuosaston kanssa niin tehdään voisiko sanoa viikoittain yhteistyötä, niin se on tosi tärkeää, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja asiakas on keskiössä. Me Pursolla osallistutaan tosi moniin messuihin ja varmaan semmoiset tärkeimmät messut, alihankintamessut ja sitten aluminiummessut Saksassa. Ja kyllä se myyjän työ siellä messuilla niin puukataan asiakkaiden kanssa palavereita. Sitten tosi tärkeä tämmöinen myyntikanava, sitten uusi asiakashankinta, niin kyllä siellä messuilta saadaan aina sitten uusia liidejä sitten tulevaisuuden varalle. Jo uusi asiakashankinta, niin tällä Purson myyjänä, niin se on semmoista pitkäjänteistä työtä, että monesti voi olla vuosiakin ennen kuin se sitten alkaa projektit eteneen. No niin, nyt ollaan kohta asiakkaalla ja tänään käydään vähän läpi, mitä uutta Pursonmäellä on tapahtunut sitten viime kerran. No niin, kiva kun pääsit mun kanssa asiakaskäynnille. Ja nyt vaan kaikki hakemukset Pursolle.